Sananvapaus tarkoittaa mulle oikeuden ilmaista asioita, ajatuksia, aatteita ja mielipiteitä ja mulle varsinkin huumorin, ehkä jopa ristiriitaisen huumorin kautta. Mutta siinä kannattaa miettiä joskus, että millä tavoin asioita ilmaisee, koska siinä on hienovarainen raja, että missä kohtaa susta tulee moukka. Että ihmiset saisivat esittää mielipiteensä ilman häirintätekijöitä. Voi kritisoida vapaasti poliitikkoja ja päättäjiä ilman, että siitä joutuu minkäännäköiseen vainon kohteeksi tai muuta, ja niin kirjallisesti kuin sanallisestikin. Olisi aika kamalaa, jos ei saisi sanoa sitä, mitä just on mielen päällä, mikä on huonosti tai mikä on hyvin. Ja mun mielestä myös sananvapauteen kyllä liittyy sellainen vastuu. Sananvapaus nimittäin tänä päivänä on kärsinyt valtavan inflaation. Ihan puhtaasti sen takia, että niin moni mulkku haluaa käyttää sitä kilpenä vittuilua. Jokainen saa sanoa oma mielipite ja mitä hän ajattelee ihmisistä ja itsestä luokkaamatta ketään. Jag får säga vad jag vill. Jag får läsa tidningar som skrivs av oberoende journalister. Och jag behöver inte vara rädd för att uttrycka mig. Det är oerhört viktigt och det är en av de viktigaste rättigheterna vi har i en demokratisk stat. Ilman sitä ei oikein demokratia toimi eikä yhteiskunta mene eteenpäin. Sitä, että pystyy ilmaisemaan omia ajatuksia ja mielipiteitä ilman, että siitä koituu mitään vakavaa haittaa. Sananvapaudesta saa sanoa oman mielipiteensä, eikä siitä tule mitään sanktiota, ellei nyt ihan hävyttömäksi heittäydy. Voi sanoa mitä haluaa, tietysti ketään loukkaamatta, ja se on aika vaikeaa. Sananvapaus tuo myöskin vastuuta. Sananvapauden arvon ymmärtää vasta sitten, kun se viedään pois. Tinkkimättä tuumaakaan omasta sananvapaudestani kannan huolta siitä niissä maissa, missä sitä ei ole. Voi ilmaista itseään sille vapaasti ja ilman mitään esteitä ja niin edelleen. Ilman sananvapautta tämä maailma murenisi.